Lotta Lammas, Rebekka Kani ja Kerkko Koira ovat Liukumäessä. Pipsa keinuu. Äiti, äiti, anna vauhtia. Saako jo antaa? Saa, tahdon korkealle. Korkeammalle. Jyrikin tahtoo keinumaan. Nyt on sinun vuorosi. Pidä lujasti kiinni. Minä haluan antaa vauhtia. Muista olla varovainen. Muistan minä. Ota tiukka ote. Voi sentään. Pipsa antoi liian kovan vauhdin. Jyri ei halua keinua korkealle. Pipsa, nyt Jyri pelästyi pahanpäiväisesti. Olen pahoillani. Mennään tuolle kiipeilytelineelle. Morjens, Lotta. Tervehdys, Kerkko. Tervehdys, Pipsa. Pipi! Noin ei hypätä keinuun. Katsokaa minua ja ottakaa oppia. Varokaa. Valmiina paikoillanne. Nyt! Whee! Olen lintu. Liitelen taivaalla. Oho, minä en pääse pois. Pipsa juuttui renkaaseen. Ei naurata yhtään. Näytit rahtusen hullunkuriselta. Nykäistään sinut pois. Pipsan ystävät auttavat hänet pois renkaasta. Auton pesuun tarvitaan lämmintä vettä. Isäpossu pesee auton katon. Äitipossu kuuraa konepelliä. Pipsa pyyhkii ovet. Jyri haluaa pestä ikkunat, mutta ei ylety. Jyri Parka, minä autan. Voi sentään, Jyri pudotti pesusienensä kuralätäkköön. Jyri, et saa käyttää kuraista sientä. Minä huutelen auton. Pipsa, älä sillä... kuravedellä. Voi sentään. Pipsa heitti ämpärillisen kuravettä auton päälle. Oho. Ei hätää. Pestään auto puutarhaletkulla. Jaa, jaa. Anna letku minulle. Pipsa pitelee letkua ja isäpossu avaa hanan. Missä vesi viipyy? Pipsa, lopeta! Olen pahoillani. Isäpossu, hanan saisi nyt sulkea. Oho! Odottakaa hetki. Voi sentään. Kaikki ovat märkiä. Auto on sentään puhdas. Nyt ollaan kaikki puhtaita. Jyri ei tykkää lehtisalaatista. Oi sentään. Täytyyhän täältä Jyrillekin jotain löytyä. Maistuuko kurkku? Jyri ei pidä kurkusta, eikä lehtisalaatista, eikä tomaateista. Kuulehan, Jyri, onko sinulla suosikkikasvista? Suklaakakku! Hassu, Jyri. Suklaakakku ei ole kasvis. Ehkä Jyri pitää kasviksista, kun niistä sekoitetaan maistuva salaatti. Oho, tuoretta kurkkua, salaattia ja tomaatteja. Ensin ne täytyy pestä.
Pipsa ja Jyri auttavat mummipossua kasvisten pesemisessä. Nyt ne ovat puhtaita. Mummipossu on sekoittanut kasviksista salaatin. Ukkipossu, voitko kutsua muut syömään? Syömään! Mummipossu on leiponut pizzaa. Tässä on salaattia. Se on tehty ukkipossun tomaateista, lehtisalaatista ja kurkusta. Käykää kimppuun! Jyri on syönyt pizzansa, mutta hän ei pidä tomaateista, eikä salaatista, eikä kurkusta. Voi sentään, Jyri. Etkö syö salaattia? En! Jyri, maista edes tätä mehukasta tomaattia. Jyri, tämä on kurkkua. Ukkipossu kasvatti sen itse. Maista lehtisalaattia, Jyri. Se on namia. Pitäisi kai ruveta kuntoilemaan. Niin, pitäisi. Minä aloitan. Sitten joskus. Isä Possu, huijaat itseäsi. Aloita nyt. Älä huoli, isä. Kyllä minä neuvon. No hyvä on. Pipsa, luovutan vastuun sinulle. Voimme aloittaa. Ensin voit ruveta punnertamaan. Helppoa. Hyvä. Noin. Selvä. Siinä tuli jo kaksi. Enää ei puutu kuin 98. 98? Niin. Lapset, tulkaa auttamaan ruoanlaitos. Minäkin tulen. Pysy siinä. Voit tulla keittiöön, kun punnerukset on tehty. Juu. Yksi. Kaksi. Kolme. Äiti Possu, Pipsa ja Jyri laittavat ruokaa keittiössä. Isä Possu jatkaa punnertamista. Isä punnertaa ahkerasti. Niin. Toivottavasti hän ei liioittele. Käyn katsomassa. 15, 16, 17, 18, 19. Isä Possu, tuo on epäreilua. Lupasit punnertaa 100 kertaa. Tuli kiinnostavaa ohjelmaa. Tuhma isä. Isä voisi kokeilla minun vanhaa kuntopyörääni. Ahaa, tämä näyttää hauskalta. Minä voin pyöräillä ja katsoa telkkaria samaan aikaan. Mahdoton kapine. En kuule melulta mitään. Tämä oli huono ajatus. Nyt sinä kyllä ryhdistäydyt. Isä kuule, voit pyöräillä minun pyörälläni. Niin, sinulle tekee hyvää haukata happea. Isä Possu lähtee ajelemaan Pipsan pienellä polkupyörällä. Isä, nämä ovat polkimet, nämä ovat jarrut ja tämä on kello. Minä tiedän tuon kaiken, kiitos. Hei sitten. Mitä kummaa tuolla tapahtuu? Olkaa lapset hiljempaa. Lattialla on kamala sotku. Joku voi kompastua ja loukkaantua. Joku kompastui ja loukkaantui. Voi sentään. Onneksi jäit henkiin. Kuulkaa lapset, eiköhän siivota vähäsen. Mutta äiti, me leikitään nukkia ja dinosaurusta. Voitte jatkaa leikkiä, kun olette siivonneet. Jyri kaiken on sotkenut. Ihanko totta? Onko tämä Jyrin kaunis kukkamekko? Ehkä jokunen tavara on minun. Selvä. Minä autan Jyriä raivaamaan ja äiti Possu voi auttaa Pipsaa. Voidaan kilpailla. Tytöt vastaan pojat. Hyvä ajatus. Katsotaan kumpi joukkue voittaa. Paikoillanne valmiina. Hus! Olemme voitolla. Turha luulo. Noin. Oho, joku vinkaisi. Nalle, minä olen etsinyt sinua. Pian nyt, Pipsa, laita Nalle lelukoriin. Noin. Sitten kirjat. Kivaa. Tämä on kiintoisa kirja. Dinosaurus. Aivan niin. Kirjassa seikkailee dinosaurus.
Tämä on Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus Rex, Rex. Tismalleen. Oho, tämä on Brontosaurus. Brontosaurus. Oikein. Ja tämä on Triceratops. Mainiota, Jyri. Jyri, Jyri, nukutko sinä? Jostain kuuluu ääntä. Eiköhän olisi syytä käydä yläkerrassa. Pipsaa, Jyri, oletteko te hereillä? Johan nyt. Sikeässä unessa. Joten se kova mekkala tuli jostain muualta kuin täältä. Minä en kuule mitään. Kyllä lapset varmaan ovat nukahtaneet. Katsotaan televisiota. Puutarhan hoitoa. Tänään puhutaan ruusuista. Mainiota, sieltä tulee puutarhanhoito-ohjelma. Tellervo on piikikäs ruusu. Se leikataan poistamalla kuolleet ja hennot oksat, minkä jälkeen versoja lyhennetään. Mummi possu. Pipsa, Jyri, teidän pitäisi olla nukkumassa. Jyriä ja minua ei yhtään nukuta. Saadaanko me valvoa? Jaa, jos te Kotvasen valvotte, niin ehkä alkaa nukuttaa. Ruusutarhan lajit kannattaa valita ilmaston vaatimusten mukaan. Esimerkiksi persian keltaruusu ei menesty kaikilla vyöhykkeillä. Tämä ohjelma on tosi tylsä. Millä tavalla joutsenet mahtavat äänellä? Miau. Näin. Hoho. Mahdollisimman suulokkaasti. Pipsa pitää valetista. Kaikki pitävät valetista. Äiti, äiti, me tanssittiin kuin joutsenet. Pipsa pärjäsi erinomaisesti. Tein pikkuhypön ja tanssin sulokkaasti. Vallan mainiota. Saanko minä näyttää, mitä minä olen oppinut? Eiköhän mennä kotiin. Sitten voit näyttää isäpossulle ja Jyrille ja minulle. Hei sitten. Pipsa ja äitipossu tulivat kotiin. Isä, Jyri, minä näytän, kuinka balettia tanssitaan. Onko se vaikeaa? Minulle se oli helppoa, mutta Jyri, sinä ja äiti joudutte vaikeuksiin. Ensin tarvitaan musiikkia. Hyvä. Nyt te kolme, Jyri, äiti ja isä, tulette balettikouluun. Rouva Kaselli puhui hassuja, mutta te voitte vain taivuttaa polvia ja hypellä. Ahaa, se petit je te. Isä. Puhut sinäkin hassuja. Hoho, äiti ja minäkin olemme tanssineet balettia. Ole varovainen, isäpossu. Hoho, suosikkimme oli pas de deux. Hopla! Oi. Ah! Mikä tuo outo ääni oli? Pipsa, Jyri, tulkaa pian sisälle. Äiti, kuului iso jyrähdys. Ukkonen jyrisi.
Kohta tulee vettä kuin saavista kaatamalla. Äkkiä sisälle ennen kuin kastutaan. Hoho, turha huoli. Saadaan vielä odottaa sateen tuloa. Taivas tummenee tummenemistaan. Tulee ukkonen. Pipsa, Jyri, toitteko kaikki lelut puutarhasta? Dinosauru! Hyvä. Herra dinosaurus on turvassa. Nalle! Nalle jäi puutarhaan! Se kastuu! Ei hätä ole tämän näköinen. Isä hakee Nallen turvaan. Nopeasti sitten. Sade alkaa kohta. Minä olen ukon ilman asiantuntija. Sade ei ala aikoihin. Selvä juttu. Ihan turha pelätä kastumista. Voi sentään. Nalle on litimärkä. Totta tosiaan. Se täytyy kuivata. Voi raukkaa. Kas noin, Nalle. Nyt olet kuiva. Kuka sääli isäpossua? Minä olen myös kastunut. Voi anteeksi, isäpossu. Kuivatan sinutkin. Kas noin, isäpossu. Nyt sinä olet kuiva. Oho. Sade tulee sisälle asti. Ouch! Tämän omenan sisällä on lisää siemeniä. Niistäkin varttuu omenapuita. Tismalleen. Ukki, ukki. Haluan istuttaa siemenen. Haluatko istuttaa mansikan siemenen? Kyllä, kiitos. Tästä varttuu tulevaisuudessa terhakka mansikan taimi. Kaiva ensin pikku kolo. Tipautan siemenen sinne ja peitän mullalla. Onko sinulla kastelukannu? On minulla. Annan nyt vettä. Hyvä. Sitten odotetaan, että se varttuu. Pipsa ja Jyri odottavat siemenen kasvamista. Ei se näytä kasvavan. On oltava kärsivällinen. Siemenen varttuminen vie jonkun tuokion. Pipsa, Jyri, eiköhän lähdetä. Mutta kun mansikan siemen ei ole vielä kasvanut. Minä haluan mansikoita tiille. Älä huoli, Pipsa. Kun tulet uudestaan, siemenestä on varttunut kasvi. Ja me saadaan mansikoita. Niin. Tule jo, Pipsa. Hei sitten, ukki. Hei sitten, mansikka. Ukkipossu hoitaa Pipsan mansikan tainta. Monen päivän päästä maasta nousee pienen pieni verso. Taimi venyy pituutta päivä päivältä. Eräänä päivänä ukkipossu tekee löydön. Mansikoita! Hyvä! Nyt hikka meni pois. Pipsan konsti ei näytä tepsivän. Jyri, olet ihan onneton. On toinenkin tapa, jolla hikan saa pois. Ensin hypit 3 kertaa yhdellä jalalla. Sitten heilutat käsiä kovasti. Ja työnnät kielen ulos. Ja nyt sulet silmät ja pyörit ympäri hurjasti. 3 kertaa. Toinenkaan konsti ei tepsinyt. Jyri nikottelee vieläkin. Tietty! Possun hikka paranee, jos hänet säikyttää. Jyri, se on varma keino. Mutta muista yksi asia. Tämä on vain leikkiä, jonka tarkoitus on saada hikka pois.
Muista, että säikytän sinut vaan leikisti. Pipsa, tuo leikki on ihan liian raju. Jyri pelkää. Mutta kun minä yritin vaan lopettaa Jyrin hikan. Jyrin hikka on poissa. Isäpossu tuo mehua. Jyri, jos juot noin nopeasti, voi hikka tulla takaisin. Minä olen isompi kuin Jyri. Minä voin juoda vaikka kaiken mehun. On sinullakin lastenpyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa. Otetaan ne pois. Isäpossu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä? Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos, isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Hurraa! Kiva, kun tulit. Hei, Sulivei. Lotta Lammas on tullut leikkimään Pipsan kanssa. Pipsa pitää kovasti Lotasta. Lotta pitää kovasti Pipsasta. He ovat parhaat ystävät. Pipsa, voisit viedä Lotan omaan huoneeseesi. Niin voisin. Jyrikin haluaisi leikkiä. Pipsa ja Lotta leikkivät mieluiten Pipsan huoneessa. Samoin Jyri. Turha yrittää. Tämä on isojen tyttöjen leikki. Juokse leikkimään omilla leluillasi. Pipsa ja Lotta haluavat leikkiä kahdestaan. Minä olen keijukaisprinsessa. Kun heilutan tätä taikasauvaa, sinä muutut sammakoksi. Jyri ei halua leikkiä yksin. Jyri haluaa mukaan leikkiin. Turha luulo. Lotta tuli kylään. Sinun pitää mennä muualle. Jyri haluaisi leikkiä Pipsan kanssa. Hänellä on orpo-olo. Jyri, minä tarvitsen apua. Panen suklaamuruleivät uuniin. Jonkun pitää nuolla kulho. Jyri auttaa ilomielin äitiä leipomaan pikkuleipiä.
Hän leikkisi silti mieluummin Pipsan kanssa. Minä olen hoitaja. Pipsan pitää löytää Jyrin piilo. Löytyi! Pipsa löysi Jyrin. Jyri, minä näin sinut liian helposti. Sitten on Pipsan vuoro mennä piiloon. Ykki! Kolme! Minä autan Jyriä laskemaan. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. No niin, Jyri, nyt voit avata silmät. Jyrin pitää löytää Pipsan piilo. Pipsa ei ole piilossa pöydän alla. Jyri, oletko ajatellut etsiä yläkerrasta? Pipsa ei ole sängyn alla. Mikä tuo ääni oli? Pipsa ei ole verhojen takana. Taas sama ääni. Mikä se voi olla? Jyri löysi Pipsan piilon. Jyri löysi minut. Nyt on isän vuoro mennä piiloon. Annetaan Jyrille toinen tilaisuus. Äiti Possu ja Pipsa menevät neiti Kanin kenkäkauppaan. Päivää, neiti Kani. Päivää, äiti Possu. Katsoisimme Pipsalle uusia kenkiä. Punaisia kenkiä. Me löydämme sinulle varmasti somat kengät. Punaiset kengät. Johan. Totta kai, punaiset. Vau! Uudet punaiset popot. Jyri ja isäpossu pelaavat tammea. Oho, nokkelaa Jyri. Isä. Minulla on uudet popot. Ne on punaiset. Kappas vain. Punaiset vaan hyvinkin. Äiti, onhan nämä hienot. Tietenkin. Ne sopivat sinulle mainiosti. Jyri, onhan nämä hienot. Kaikki pitävät Pipsan uusista kengistä. Minun popot on niin hienot, etten aio ottaa niitä ikinä pois. Pipsa menee illalla kylpyyn. Hän pitää niin paljon uusista kengistään, ettei ota niitä jalasta edes ammeessa. Pipsa on pannut yöpuvun päälle. Hänellä on vieläkin uudet kengät jalassa. Pipsa haluaa pitää uusia kenkiä sängyssäkin. Pipsa, etkö tosiaan halua ottaa uusia kenkiä pois? En ota uusia kenkiä ikinä pois, äiti. Hyvä on. Hyvää yötä, Pipsa ja Jyri. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, isä. Hyvää yötä, isän pikkupossut. On satanut koko yön. Puutarhassa on märkää. Äitipossulla on kumisaappaat. Isäpossulla on kumisaappaat. Jyrilläkin on kumisaappaat. Pipsalla on vieläkin uudet punaiset kengät. Jyri, minä en aio nukkua. Pysytään hereillä koko yö ja odotetaan hammaskeijua. Tämä hammaskeiju on myöhässä. Hammaskeijua ei kuulu. Missä se hammaskeiju viipyy? Mikä tuo ääni on? Onko se hammaskeiju? Jyri, kuuletko sinä jotain? Oi,
Jyri. Jyri siellä vain kuorsaa. Hän oli niin väsynyt, että nukahti. Jyri ei ole kovin hyvä valvomaan. Mutta minä olen. Minä aion valvoa, kunnes hammaskeiju tulee. Minä en aio lukahtua. Hammaskeiju on saapunut. Mutta Pipsa nukkuu. Tervehdys, Pipsa. Tulin hakemaan hampaan ja tuomaan kolikon. Onpa tämä hammas puhdas. Kiitos, Pipsa. Hyvää yötä. Pipsa, Jyri, herätkää. On aika nousta. En minä ollut unessa. Kävikö hammaskeiju? Ei käynyt. Mitä hän tyynyn alta löytyy? Tuossa olet saanut hammaskeijulta kiiltävän kolikon. Hurraa! Kyllä se uni sitten tuli. No, ehkä se uni tuli ihan vain käymään. Ensi kerralla aion oikeasti valvoa, kunnes hammaskeiju tulee. Pipsa pitelee letkua ja äiti possu avaa hanan. Tuleeko sieltä vettä? Pipsa ja Jyri hyppelevät kahlualtaassa. Jäätelöä, jäätelöä. Äiti Kanin jäätelökarri tulee. Jäätelöä. Neiti Kani myy jäätelöä hellepäivinä. Äiti, isä, saadaanko Jyri ja minä jäätelöä? No jaa, tänään on kieltämättä sangen kuuma päivä. Saanko minäkin jäätelön? Jäätelö on kaikkien herkkua. Äiti possu, Pipsa ja Jyri. Heikun keikun. Voinko olla avuksi? Saisinko yhden tötterin, kiitos? Tottahan toki, Pipsa. Kiitos. Sama minulle ja yksi myös isäpossulle. Mitä Jyri-pojalle saa olla? Jäilau! Dinosaurusko. Hässö, Jyri. Se on Jyrin vastaus joka kysymykseen. Tuota, valikoimista kyllä löytyy dinosauruksen muotoinen jäätelöpuikko. Jäilau! Jyri, syö jäätelösi ennen kuin se sulaa. Ino, au! Jyri pitää niin paljon jäätelöpuikostaan, ettei hän malttaisi syödä sitä. Kiitos, neitikani. Kiitos ja näkemiin. Jyri, syö nyt se jäätelö ennen kuin se sulaa ja putoaa maahan. Voi sentään. Jyrin dinosaurusjäätelö suli ja putosi maahan. Älä huoli, Jyri. Voit syödä isän jäätelöä. Hän kyllä ymmärtää. Tämä spagetti on herkullista. Kerrassaan herkullista. Kyllä näkee, että olette veljeksiä. Kuin kaksi Mariaa. Ollaanko mukaan? Olemme täysin erilaisia. Pipsa, Jyri ja minä aiotaan pitää nukketeatteriesitys. Mainiota. Huutakaa, kun olette valmiit. Nukketeatteriesitys tiedossa. Ehdinkö syödä lisää spagettia? Onko sitä minulle myös? Nukketeatteriesitys alkaa. Tervehdys. Minä olen Olka. Minä olen Pipsa. Iik! Dinosaurus! Pelottava dinosaurus, iik! Johan nyt, erinomaista. Bravo! Minä olen setäpossu. Hei, setäpossu. Hei vaan, Pipsa. Ho, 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 ho. Ihan kuin setäpossu. Minusta maha näyttää liian isolta. Ho, ho, olipa hyvää ruokaa. Setäpossu, nukahdatko sinä ruoan jälkeen ja alat kuorsata niin kuin aina?
Mitä sinä tarkoitat? Isä kertoi, että nukahdat ruoan jälkeen ja kuorsaat kovaa tällä lailla. Oho, tottahan se onkin. Minä kuorsaan tällä lailla. Isä, olisit pitänyt kuorsauksen omana tietonasi. Isä Possu ja Setä Possu eivät taida kuulla sinua. Isä Possu ja Setä Possu ovat nukahtaneet. Kyllä näkee, että ovat veljeksi. Onko se esitys alkanut?